Minulla on varaus. Minulla on varaus. Haluaisin kirjautua sisään. Haluaisin kirjautua sisään. Mihin aikaan uloskirjautuminen on? Mihin aikaan uloskirjautuminen on? Voisinko saada huoneen avaimen? Voisinko saada huoneen avaimen? Onko aamiainen mukana? Onko aamiainen mukana? Voisinko saada lisää pyyhkeitä? Voisinko saada lisää pyyhkeitä? Wifi ei toimi. Wifi ei toimi. Voisitteko siivota huoneen? Voisitteko siivota huoneen? Voinko jättää matkatavarani tänne? Voinko jättää matkatavarani tänne? Haluaisin kirjautua ulos. Haluaisin kirjautua ulos.